Ja näin Helena Wist ja Cosima Lohjan ratsastajista lähtövuorossa seuraavina. He valitsevat lähestyä estettä numero 1 vasemmasta laukasta. Pienempi tie, mutta ilmeisesti tälle hevoselle luontevampi. Näin viides ratsukko radalla ja meillä on tässä vaiheessa jo 2 virhepisteetöntä suoritusta. Niistä vastasivat Johanna ja Eveliina Talvio. Ja sitten kohti vesihautaa. Siellä tuli veteen astuminen ilmeisesti. Hautatuomari menee vielä tarkistamaan ja nostaa punaisen lipun virhepisteen merkiksi. Eli 4 virhepistettä hautaan astumisesta tällä ratsukolla mukanaan, kun seuraavaksi tullaan esteelle numero 10. Ja näin lähestyy viimeistä estettä 4 virhepisteellä Helena Wist ja Cosima.